Tuukka Rask, Savonlinnassa Tanhuvaarassa sporttileirillä. Juniorivuodet vietit Sapkossa. Mitä sieltä jäi mieleen? Päällimmäisenä varmasti muistoja jäi mieleen kaikki turnausmatkat ja hetket kavereiden kanssa, mitä vietettiin. Ja sitten C-junnuissa pelattiin SM-karsintoja ja melkein päästiin SM-sarjaan. Ja sitten tietysti olin tosi nuori, 15-vuotias, kun pääsin ensimmäisen kerran edustuksen mukaan luukkuvahdiksi. Ja paljon edustuksen reenejä kävi silloin ihan nuorena poikana. Niin sellaisia muistoja. Oliko maalivahdintointi itsestäänselvyys vai oliko tarjolla muita pelipaikkoja? Kyllä se aika lailla itsestäänselvyys oli, että aina on tykännyt siitä paikasta ja ei sillä niin käynyt edes mielessä, että olisin kenttäpelaajaksi ruvennut. Enemmänkin tuolla pihapeleissä sitten pelasin kentällä ja sain sen puolen hoidettua sitä kautta. P-ikäisenä läksit Tampereelle Ilvekseen. Miksi juuri Ilves? Ilves tuntui siinä vaiheessa parhaalta vaihtoehdolta ja varmaan muitakin vaihtoehtoja olisi ollut, mutta siellä oli tuttuja kavereita noista maajoukkueista ja Mieloisen Juho Savonlinnan ajoilta, niin ajattelin, että se on ehkä sellainen turvallisin paikka. Ja tiedossa oli peliaikaa kuitenkin ja sain mahdollisuuden päästä sinne A-junioreihin pelaamaan, vaikka olinkin P-ikäinen. Niin siinä oli monta tuollaista juttua, mutta ei voi sanoa yhtä isoa juttua, mutta monta yhtä. Mikä on tähän asti se urasi hienoin tai vaikuttavin hetki tähän mennessä? No, varmaan pari tulee mieleen, niin Stanley Cupin voitto ja sitten olympiapronssi, mitä voitettiin tuossa toissa talvena. Niin ne on ehkä ne hienoimmat tuollaiset hetket. Et tietysti onhan ensimmäinen NHL-peli ja pääsi pelaamaan Stanley Cupin finaaleita. Onhan niitä monta, mutta tuollaiset voitot tietysti niin tulee ensimmäisenä mieleen. No nyt ollaan täällä Tanhuvaaran sporttileirillä, niin oletko itse osallistunut sporttiin? On, joo, kyllä ainakin kerran. En muista, että onko sen enempää, mutta olihan niitä leirejä aina täällä silloin, kun mäkin olin pieni. Ja kyllä me asuttiin tosi ihan Nätkillä lähellä, niin kyllä täällä aina tuli pyörittyä ja kyllä olin osallisen. Tuosta Nätkistä sen verran, että onko se ollut jotenkin erityisen tylsää seutua asua, kun sieltä on tullut parissakymmenessä vuodessa tuli 4 maajoukkuetta sokiekkoon. Ja se on 2000 asukkaan yhteisö, että se on aika iso määrä. On, joo, ja siis no varmaan aika hyvin kiteytet se, kun ei siinä muuta tekemistä ole, kun käytiin RL koulussa ja pelattiin pihapelejä. Mutta sehän se onkin, että nykyajan nuorille koittaa sitä toitottaa sitä tuollaisten pihapelien ja tuollaisen urheilun määrää, että omalla ajalla sitä kehittyy kaikista eniten. Ei ole montaa suomalaista veljesparia NHL:ssä ja Joonas on hyvää vauhtia sinne tulossa, niin tiedätkö mihin Joonas laukoo, kun tulee läpiajotilanne ja yleisö pauhaa ja yrittää tehdä maalia? En tiedä, en ole pelannut häntä vastaan vissiin oikein ikinä. Ei ole mitään hajua. Ei ole tossupalloajoiltakaan? Ei ole mitään. Ei ole raitin kaveri varmaan koittaa länkeihin tai räpylälle ylös, niin lähden yleensä. Eli Joonas Rask, Tuukka ei tuossa tiennyt, että minne sä laittaisit kiekon läpiajotilanteessa. Tiedätkö sinä, minne se menisi? No varmaan rystylle ja sitten pieni ujutus puikoista, että sitä yrittäisi ainakin. En tiedä menisikö, mutta kyllä veikkaan, että ehkä joku 5 tai jos 10 kertaa pääsi yrittämään, niin joku ainakin puolet menisi. Minkä verran silloin nuorempana poikana niin pelasti tossupalloja ja pihapelejä? Kyllähän me pelattiin aika paljon itse asiassa. Että meillä oli hyvä kaveripiiri siinä Nätkillä ja pelattiin kavereiden kanssa. Itse oli vähän nuorempi silloin kuin Tuukka ja sen kaverit, että oli kova halu aina päästä pelaamaan. Ja sitten yleensä minä olin se, joka joutui sinne maaliin tai pääsin maaliin, että pääsin peleihin mukaan. Ja sitten välillä kyllä kentällekin ja pojat yritti kovasti nöyryyttää meikäläistä, mutta taistelin kyllä kynsiä ja hampain. Sieltäkö se sisukas tapa pelata on tullut, jota viime talvena saatiin nähdä liigapeleissä? No sieltä se varmaan se tuli niin kuin mun pelityyli yleensäkin ja luonne on semmoinen, että en tykkää antaa periksi ja varsinkaan niin kuin hävitä. Että ihan sama mitä pelejä pelataan vaikka leikkimielisesti tennistä tai sitten ihan jäällä kavereiden kanssakin. Niin kyllä aina kun se peli alkaa, niin ei tee mieli hävitä ja tekee kaikki se voittaa, vaikka olisi leikkimielinkin peli. No entä mitä kesä pitää sisällään? No kesä pitää sisällään tietysti kovaa treeniä. Nyt oli joukkueen kanssa 6 viikkoa treeniä ja perjantaina alkoi omatoiminen jakso. Nyt on sitten 7 viikkoa omatoimista treeniä. Tässä sitten pyörin Savonlinnassa ja Tampereella ja sitten Helsingissä on oma koti. Niin näiden 3 paikan välillä tässä kesä varmaan menee. Ei muuta kuin toivotaan, että kesä lämpenee, että pääsee nauttimaan. Juuri näin. Kiitoksia. Kiitos.